No joo. Kesäkauden ensimmäiset ajelut. Oulutsoneella. Milla ajaa naisissa ja minä ajan EVK:ssa. Lähettää lauantai aamuna ajelemaan. Toivottavasti ei ole paljon lunta zoneilla. Meillä sitä vielä on jonkun verran, mutta siitä ne juhannukseen mennessä suuri osa sullaa. Näkköä jo portaalta tallille, niin aika jees. Terassi kauankin voisi kohta aloittaa, kun pikkusen näkyy jo seinän vierusta. Joo, jatke tähän lauantaa aamuna. No joo, kisapäivä. Linnut laulaa ja aurinko nousee kohta, paitsi että on pikkusen pilvää. Ja porteri laulaa. Sähän tietää, että on kisapäivä. Onpa aika freesin näköinen ukko tuossa pikkunäytöllä. Kello on 6:20. Voisiko sanoa, että ei millään ainakaan jännitä jokkiskisat, kun ei näy eikä kuulu. Tuliko nukuttua? Joo. Hyvää. Käsin. Ei näy. Aamulenkillä on kukkomehto. No ei, sinnekö se laskeutuu, en tiedä. Ei, meni mehtä. Keli. Täällä ei vielä edes tuulekaan hirveästi. Vielä. Kyllä he... Kyllä se tuolla tuulee. Katsotaan lähtökö käyntiin. Lähtenyt. Aloitetaan siitä, että saa ajaa. Se on tärkein. No ei. Ruostevaurioita ja vääränlaista pehmustetta ja katsastuskorttikin unohtui matkasta, kun oli niin paljon säätämistä tuossa, mutta ei ollut ekaa kertaa. Niin Vaalassa on kerran juossut varikon päähän hakemaan. Se ei onneksi matkaa ollut kuin mitä metriä. Niin, kun vieressä oli katsastus, niin ei haitanut. Joo. Näitäkö kiertää rata?
Joo, pitää tuolla siipestä. Muuten kylmää vettä. Pitääkö tämä laittaa tuohon mutkaan, että näkee kääntyä? Vittu. Joo. Mikä täällä haessa? Ei täällä mikään haessa. Rippu tuossa laittaa. Mitä teit? Nakkasin leisen rippu tuossa laittaa päälle, jos tullaakin kyllä. Leese. Leese. Niin. Leesetakki. Vortin leese. Vortin leese. Tässä on lämmin. Se on hyvä. Ei me tuuli niin äkkiä läpi. Olisi kyllä ollut fiksu ottaa tämmönen haalari mukaan. Ei oo. Pitinkin haalari. No ajoo haalarin kun vedät päälle. No ei mahu. Se pitäis ottaa. Ei mahu päälle. Niin etkä nyt niiden kamppien päälle. Joo. Pasi lähtee kohta penkalle ja mä lähetän ohjaajakokouksen kautta. Penkalle? Niin. Mekin lähetään penkalle, mutta sitten me ruvetaan kuvaamaan. Ei ku ajaamaan. Kunhan meidän aika on. Lunta tulee vaakatasossa ja kesäkauden avaus on ihan nurkan takana, niin miltä tuntuu? Tämä on hieno uusi puku. Tämä on vielä puhas se uusi puku. En tiedä. Miksi toi meni tonne, kun piti mennä viivalle? No. Tämä tuli kiire takas. Mä sais maaliin ajettua kaikki lähöt, niin se on tavoite. Kaikki lähöt maaliin. Keräilyjen kautta finaali. Joo, katsotaan miten käy. Katsotaan. Kemo rakeli tuli vaan, ei voi mitään.
muuta kuin suoraan finaali. Ensimmäinen pytty hommattu. Se meni tosi hyvin. Se meni. A-finaaliin pääsit ja eka pytty hommattu. Noniin. Tuli tavoite. Joo. Kaikki on kunnossa, et osunut kenenkään. Joo. Ne yhdet pyörähti siellä minun eessäni. Noniin, otatko juomista? Joo, vähän vettä. Joo, näin. Elämäsi ensimmäinen pokaali on nyt saavutettu ja seuraavana olisi naisten luokan A-finaali ensimmäistä kertaa, niin millä tavoitteilla sinne? Kuhan ei ole viimeinen. Sillä tavoitteella. Jep.
Tuu. Kerropa nyt äkkiä vielä omiin sanoin, miten se meni. Ai mitä siellä tapahtuu? Niin, stumppasit tuohon, kun mä aina vaadin sulta sitä kaasua, kun lähdet varikalta. Niin. Tällä kertaa en vaatinut ja sammu tuohon. Niin. Niin sammu. Miten se meni se finaalin lähtö sitten? Huonosti, kun sä et kaivinut kunnolla. Joo. Ja sit se ei käänty. Pyöräytit sitten. Pyöräytit sitten vielä. Miten se eka lähdössä kääntyi kuitenkin? En tiedä, siis nyt se oli ihan eri ajat. Se on varmaan kun liukastui tuo rata, niin se ei käänny. Joo. Melkein joka mutka olisi mennyt suoraksi. Joo. Ihan eri ajat kuin se eka lähti. Akku loppui, niin näihin tunnelmiin. Aipettiin pahan 2,5 kierrosta. Joo. Minä kokeilin EV-kossa, jos saadaan auto pelaan. Pasi kovasti tuolla tulppiarassa. Sitten olisi sinun vuoro, ei. Mitkä tavoitteet? Käyntiin saadaan niin. Jos käyntiin saadaan ja viivalle saadaan auto, niin on kaikki hyvin. Vaihdettiin eri akku. Tulupat vaihdettiin. 2 tuluppaa oli mistä vaihtaa. Kyllä se nyt kun pukaattiin käyntiin, niin tuntui että käypi. Se joutuu kameranainen työntöhommiin. Mutta jos niin pitkälle päästä, että pääsee ajamaan viivalle asti ja viivalta liikkeelle, niin sitten koitetaan vaan survoutua muitten sekkaan niin hyvästi kuin vaan mahtuu. Riittääkö vastaukseksi? Varo, siellä on liukasta. Meni kuuroille korvi. Kuuntelen sitten, kun selostaja sanoo, että ensimmäisessä mutkassa Kinnunen ympäri. Kinnunen omalla videolla tekee temppuja. Sepä ei ole ekaa kertaa. Ihme oisikin, jos ajasin nätisti 2 lähtöä. 2 lähtöä, 3 lähtöä. 4 lähtöä, ei. Parraillaan varmaan 3 lähöllä voisi selvitä voittajaksi. No, kato.
Ei vaan, joo, joo, siinä tämä, tämäkin. Joo. Ei kun lähti kartaan. No niin, se oli sitten siinä. Se oli siinä. Hauskaa oli yhden siinä, kierroksen verran. Kerkesin jo pyörähtääkin ja vaikka mitä yhden kierroksen. Joku vikaa. Kartani. No niin. Kartani roikkuu takapäästä. Siellähän se on nätisti. Joo, siellä se on. Ei, mutta hyvin meni. Pontit kiinni. Joo, se oli semmonen. Niin, mitenkä se nyt meni? Meidän tuo on mennyt. Ois kyllä ollut hauskaa ajaa enempikin. Liukkaus vähän yllätti. Kerkesinkö sanoa? Saatoit sanoa 3 kertaa, mutta... Niin kuin sanoinkohan minä tälle kamerallekin siitä, että meni kuuroille 3, mutta... Ei lähtenyt kuin ekassa mutkassa vasta perään alta. Sitten kun rauhoitti ja ajeli nätisti, niin kaikki oli ok, mutta vaihetta kun vaihtoi ja kytkimen paino pohjaan, niin kuului semmonen ihme rutiina, niin mä näytän nyt hajoavaa laatikko. Mutta se oli tuo kartani, mikä paukahteli ja rutiisi siinä, mutta jospa siellä ei iso remontti oo. Sehän ei pitäisi olla, kun lööpi uutta kartaania paikalleen, niin on the road. Tai ei, on the road, on the rack. Vai miten ne sanoo tuolla NR-sä? Ei oo tuo NR-vahvin kieli, mutta sitäpä ei kukaan pyytänytkään. Nyt odotellaan, että EVK-luokka ajaa loppuun ja papparaiset ajaa loppuun. Niin sitten se tullut jääpalikka tuolta Karvalakin päässä kirroamaan, että olipa lämmin päivä. Ihan kemorakelin teki, vaikka piti aurinko paistaa. Ja naisten luokan 6 tänään numero 30 kilpailut Milla Mäkinen. Ja sitten yleinen luokka ja päivän 1 20 numerolla ajanut Joni Nieppola. Se on vitriini valaammin. Ollut jo monta vuotta. Ja. Nyt saa ruveta pokaalihyllyä tekemään. Näytäpä uudelleen, oli pikkusen zoomia leikellä. Aika hieno. On kyllä oikeasti. Ei oo vuotta laitettu. Ei tiedä minä vuonna. Oi, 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 oi. Eihän pohjassa. Eihän pohjassa. No. Sitten saat vanhana muorina muistella, että mikä vuosi oli, kun... Ihan kierro. Oho. Se on jokkispytty. Sääntöjä toisin kuin jotkut. Autoa ei saa pakata ennen kuin on ostotarjoukset käsillä. Kerrotaan nyt kamerallekin, että ei mennyt kaupaksi. Ei mennyt kellään kaupaksi, ei tehty yhtään ostotarjousta koko kisaa. Paitsi 17 suojaa. 17 suojaa oli kyllä, mutta... Mitä ei nyt tässä tapauksessa laske? Tuolla melkoinen lommo oli pohjassa, kun tuo karttaani lyön. Nyt pitäisi saa tuo pressu tuolta. Pistetään kamera sivuun siksi aikaa, kun rassataan autokärryn. Mitäs sitten? Miltä sä näyttää? Siellähän se roikku. Ei tullut laatikostakaan öljy.
Heikka on mennyt pitsalle. Miten se härvää se? No miten teillä meni päivä? Sä ajot. Milla ajoi ekaa? Kerropa Milla, miten sulla meni? Ekaa lähtö onnistui hyvin. Suoraan finaali. Ei ikinä halunnut. Se oli tota... Katsottiin sitä lähtölistaa, niin minä tuumasin vaan, että kylmää kyytiä, kun Milla oli siinä QE-auton alakuerässä ja kaksi pääsi suoraan A-finaaliin, niin kyllä vähän tuntui silleen, ei ole millankaan hirveästi ajanut, niin vähän oli semmoinen, että keräilyn kautta. Moneskin saat maali? Neljäs. Joo. Sitten finaalissa niin autoa ei mennyt tuossa käyntiin. Ja sitten kun se saatiin käyntiin, niin se ei käynyt kaikilla, niin ei siitä tullut mitään siinä finaalissa sitten. Ja sitten vielä pyörähinkin siellä lopussa, niin se oli siinä. Sittenhän se oli meikäläisen vuoro ja Milla sanoi kolme kertaa, että siellä on liukasta. Ainakin kolme kertaa sanoit, että siellä on liukasta, niin en tiedä, lähti kyllä niin vinkkellään perään alta, että ei ole ennen lähtenyt. Sittenpä se rupesi siihen robina ja paaken käymään. Se on ostamisesta asti tuo kartani ääntänyt ja se on tärrännyt ja siitä myyjäkin sanoi. Minä kun ostin, niin myyntipuheessakin sanottiin, että kartani täristä ja ääntä ja se tulee perseestä läpi joku päivä, mutta ei ole asialle tehty mitään, niin nyt se löysäsi. Onneksi löysäsi takapäästä, niin ei tökännyt mitenkään. Eikä tullut läpi. Eikä tullut läpi, ja pikkuinen lommo oli, tuolla patti oli pohjassa, mutta ei ollut läpi tullut. Ei tullut happiin tehdä, ei tullut happi tehdä. Onneksi. Kuka se kotiin ajasi, kun meikäläinen makkaisi pitkällään tuolla kontissa? Perseen kippeen. No, miltä se näyttää? Miltä se tunnustaa ensimmäinen pokaali? Kannustushampanjaa. Mitä tähän sitä on otettu? Onko koolla väliä? Ensimmäinen on aina ensimmäinen. Pieniä siepä. Kierokuppi, mutta sievä silti. Soi. Soiko sulla otettu pokka? En minä tiedä, kun kuulosti, että soi. En mulla ainakaan puhelissa. No ei sitten soi. Käytiin tuossa voittohampparit syömässä ja nyt ajellaan kotiin. Paljonkohan oli matkaa? 130 jotta se ei ole niin paljon 120 suhteellinen vielä. Aina kun tulee pytty, niin pitää tehdä Ämmänsaaren torin ohiajo. Kunniakierros. Meillä olisi tuota kotiin ollut jo tuossa äsken, vaan luikastiin ohi, kun pitää kunniakierros ajaa aina kun tulee pytty. Kuinka moni kahtojista on käynyt Ämmänsaaren torilla? Varmaan on. Muutama. Täällähän tämä niin synkän näköistä, niin kuin Puolangalla olisi. Siinä on Ämmänsaaren tori. Kunniallinen ohi ajo. Tyhjän tori ohi. On nuoriso. Nuoriso on kuitenkin. Nämä pojat miettivät, että missään kisossa oli noin isoja pyttyjä tarjolla. Se oli siinä. Ämmänsaaren tori ympäri ajo. Emme edes ajattu sen ympäri. Joo. Se oli ohi ajo. Ensi viikollahan tuota pitäisi kolme päivää pyörähtää vielä töissä ja torstaina lähdetäänkin sitten kuvausreissulle Kemoraan. Asfalttikunkkuun. Nyt se on kesäkausi korkattu ajojenkin osalta ja
kolmen viikon päästähän on Zoneilla seuraavat kisat, että katsotaan millä mallilla ne on vehkeet kolmen viikon päästä, niin niin. Koetetaan kasata, mutta viikon päästä ollaan Kemorassa.